Eli tänään Vili näyttää meille, miten leivotaan porkkanakakku kanavan synttäreiden kunniaksi. Löysin ohjeen TikTokista ja linkkaan sen tonne videon bioon. Ekaksi sekoitetaan kuivat aineet keskenään. Pääkokki tekee laatutarkastuksen. Sitten vatkataan sokeri ja munat. Ja jos käy niin kuin mulla, että tippuu noita kuoria sinne taikinaan, niin kannattaa ottaa ne pois. Sen jälkeen lisätään porkkanat. Ja sitten kuivat aineet. Sitten kaadetaan taikina tommoseen voideltuun vuokaan ja paistetaan uunissa 175 astetta noin 35 minuuttia. Ja tältä se näyttää. Sitten tässä on kuorrutteen ainekset ja tässä kohtaa videota mun kuvaaja irtisanoi itsensä, jouduin kuvaamaan ja leipomaan samaan aikaan, niin en suosittele tämmöstä, se on kuitenkin apukäsien kanssa helpompi. Ja lopuksi vielä kynttilä. Ja tietysti pääkokki kanssa tarkastaa kuorrutteen laadun. Sitten Q&A:n vuoro. Tuli tosi paljon kissa-aiheisia kysymyksiä, niin vastataan niihin ekaksi. Tässä on Viki ja Vili, ja mun lempikissajutut, mitä ne tekee, on, että Vikillä on maailman söpöin nauku, ja Vili nukkuu tosi usein mun vieressä. Sitten on Sulo. Ja vielä Tiuku, ja mun lempikissajuttu Tiukussa on se, että se tulee tosi usein, kun mä oon käynyt suihkussa, niin sen jälkeen tervehtimään mua ja syliin. Ja tietysti ei voi olla lempilasta, mutta kyllä varmaan mun lempparikissa on tää mun ensimmäinen, eli Hipsu. Tää oli tosi ihana kysymys, kyllä mulla menee ihan hyvin. Sitten mitä mä tykkään pelaa nyt ja mitä mä haluaisin pelata tai striimaa seuraavaksi. Se on varmaan Devil May Cry 3, vaikka mä en tiedä onko mä oikeasti tarpeeksi taitava striimaan tätä peliä, mutta tässä on klippi kun mä hittaan mun ekan tripla S:n. Onko joku kissapeli, mitä voisit striimaa? Tää voi tulla vähän yllätyksenä, mutta mä omistan vaan yhden kissapelin, ja se on tää Perfect Date. Mä voisin ehkä striimaa sen joskus, mutta muista kissapeleistä saa myös laittaa ehdotuksia. Onko sun lempileffaa tai sarjaa? Tää tuntuu vähän vaikealta, mä en meinannut eka keksiä, mutta tässä on jotain, mistä mä tykkään. Mikä on peli, joka teki suhun suurimman vaikutuksen? Mun on pakko vastata tähän varmaan toi The Last Guardian, koska mä muistan, kun tän pelin trailerit droppas, ja mä pyysin mun sisaruksia toivoa mun kanssa meille joululahjaksi Pleikka 4, että mä pääsisin pelaamaan tän pelin. Ja myös mulla on vähän semmonen core memory, kun mä istuin olohuoneessa pelaamassa tätä peliä loppuun ekaa kertaa ja mä vaan siis itkin silmät päästäni. Ja just silloin mun perhe tuli kaupasta kotiin, niin mä vaan katsoin, että onko sulla kaikki hyvin, kun mä vaan itkin ihan täysiä. Ja mä myös yläkoulun kuviksessa tein tämmösen patsaan tosta hahmosta ja se on edelleen mun huoneessa. Siinäpä se sitten oli. Kiitos paljon kysymyksistä ja siitä, että ootte seurannut mun kanavaa. Ei mulla muuta. Okei. Se ei olisi tarkentanut. Voi vitsi. Mennään pöydälle. Sen huomaa. No niin, sun peukalo näkyy, voi vitsi. Moi.